2, 3. Kerran kun me lähdettiin mun työkavereiden kanssa tekemään sähköistä uutiskirjettä, työllä oli jo vähän kiire. Ja mietin, että jos mä tosta gruppaan ja kroppaan ja lopuksi flippaan. Ja siinä välissä käyn sanon koodarille, että laita musaa soimaan. Laita musiikkia soimaan. Laita musiikkia soimaan. Laita musiikkia soimaan. Ja lopuksi flippaan. Ja lopuksi flippaan. Ja sit kun mä flippaan, Petron irti. Wow! Ja koodi paukkuu. Töitä postissin pasilla. Wow! Ja hike lentää. Sit kun mä flippaan Petron irti. Sit kun mä flippaan Petron irti. Petron irti, Petron irti, Petron irti, sit kun mä flippaan Petron irti. Ja se pomo oli et sä oo koodari tää. Sanoin sille, et katos nyt. Ei mien tarvi koodata. Kun syötä vaan sisältöä. Mut sit aloin hajoon ja kiehuu ja kilahtaa. Mä laitan kengät jalkaan. Mä laitan kengät jalkaan. Mä laitan kengät jalkaan. Joten mennäänkö syömään? Joten mennäänkö syömään? Tai muuten mä flippaan ja sit kun mä flippaan Petron irti. Wow! Ja hommat hoituu. Mä voin laittaa sanoin roikkuu. Wow! Ja sylke lentää. Sit kun flippaan Petron irti. Sit kun mä flippaan Petron irti. Petron irti. Petron irti, Petron irti, sit kun mä flippaan Petron irti. Mä laitan kengät jalkaan, mä laitan kengät jalkaan, mä laitan kengät jalkaan. Joten mennäänkö syömään, joten mennäänkö syömään. Tai muuten mä flippaan, mut sit jos mä flippaan Petron irti. Wow, ja hommat hoituu. Mä voin laittaa sanoin roikkuu. Wow, ja sylke lentää. Sitten mä flippaan Petron irti. Sitten kun mä flippaan Petron irti. Petron irti. Petron irti. Petron irti. Ja sit kun mä flippaan Petron irti.